Maaseudulla puutavara sahataan itse omasta metsästä. Sillä tavalla saa varmasti sellaista mitä haluaa. Ja kun on tämmöinen kiertävä kenttäsirkkeli, niin silloin se onnistuu. Jukka Korhosen kenttäsirkkeli. Ihan huikea laitos. Kauanko Jukka sä oot sahannut? 29 vuotta. Eikö se ala jo kyllästy? Maistuuhan se puulle joskus. Mikä tässä on sun mielestä niinku parasta tässä työssä? Toiset on luotuja kulkemaan. Toiset on liikkeellä luonnostaan. Rajolammilla uistelemassa ja Lassi rupesi jikittämään, heittämään, se ei onnistunut, niin sanoi, että sitä se puhuu. Siinä on päivän tuotos. 8 tuntia on tässä sahattu ja on puutavaraa monta kilometriä. Kiitos. Mä oon sahamies.